Moro. Terve. Terve. Mitä? Mitä Upille kuuluu? Mitä Upille kuuluu? Pelkkää paskaa, no. No mitä äijä ite? No ei, tässä tultiin katsomaan, kun tää oli tämmönen... Joo, tässä oli vähän juhannuskokko vähän ristiin. Juhannuskokko? Sehän juhannus meni aikoja sitten. Meinasin risteytyä, mutta... Onneksi on pelastuslaitos. Joo, siis tässä kävi sille, että mä huomasin, että se meni tuohon aitaan, niin sitten mä heti hain tuolta vessasta sankkoja ja nakkasin vettä, ettei se mennyt sen aitaan asti. Niin, mutta niin. Joo, pitää kyllä huomenna siivota tuo tuosta. Niin. Joo, mutta ei tässä... Mä en nytten... rauhoitun. Mutta joo, mitä isäntä itse? Ei mitään. Ei. Se on mun kännykkä. Tää on sun kännykkä.